Okei, vielä puoli tuntia, niin me ollaan perillä meidän koulutuskeskuksessa. Meillähän on tänään vielä paljon ohjelmaa. Me ruvetaan tekemään tiimitoteemia. Meillä on kalliokiipeilyä, pussijuoksua. Kiipeilyy. Ihme kun ei pyllyylyy. Mitä sä sönkkäät siinä? Eikö sä osaa puhua, saatana? Pitäis panna kaveri uudestaan kouluun ja Aasta aloittaa. Onko muuten P:tä näkynyt yhtään tässä vaiheessa? Sit mitä? Mitä? P:tä? Onko näkynyt tienposkessa? Mun on pakko päästä pytylle tästä ja nopeasti. Mä vedin tossa täyden satsin pongokarkkia vastikään. Vai tuoltako mä tykitän yläräppänästä vauhdissa? Luuleeko, että mä oon joku tiku ja taku tässä, että mä pikkuorkkuna täällä kiipeilen? Eikä tässä semmosesta orkusta ole kuule ollenkaan kysymys. Miten sä oikein ajat tätä kurvaa taas tässä? Hei, älä koske rattiin! Pois! Kurvat menet aina sisäkouluun! Kädet irti nyt vaan! Hei, tuu nyt pois sieltä edestä. Mitähän täällä joku tätä piiliä tsöörällä? Kaveri tsiikailee vaan tidusia tienposkessa. Mitä sä teet, jos tuolta tulee hirvi? Kaveri yrittää etupuolelta väistää hirveä, sehän pasahtaa suoraan tuulilasista sisään. Sinäkö se sitä sitten synisäs pajalle, että sori hirvi. Sehän painaa kuin 300 kiloa semmoinen hirvi. Paljon se mielestä hirvi väistetään peräpuolelta tällä lailla. Alas Jyrki tässä terve. Ei olla vielä perillä. Ajettiin pieni kolari tossa. Ne pakoputki poikki, bensatankki vuotaa. Täällä nyt huudaa. Kasko korvaa. Ei varmasti tulla takaisin. Eihän nyt voi tätä porukkaa pettää. Se on muuten sinä, joka haistaa vitun tässä. Ei kun sinä, vittu, koska sä oot tehnyt kentällä? Miltä se näyttäisi nenä siinä? Onko se nenä päässä enää alkuunkaan vai mitä se on tapahtunut? Onko pahat ruhjeet siinä? Ei oo. No ei niin taas. Mitä sä niin syvälle työnnät niitä tuppuja? Eihän mä pysty puhumaan tässä. Eikö sä tiedä, että onnettomuudet pitää aina purkaa kriisipalaverissa? Jos ei niitä käy läpi, enkä mä sitä läpi tarkoittanut, niin hirvi laukkaa sarve ojossa mun uniin. Sinäkö se symboliika siitä sitten selvät? Epäilen kyllä vahvasti sitäkin asiaa. Ei se edes ollut mitään hirveä. No ei niin taas. No sehän tästä vielä olisi puuttunutkin. Vai mitä, Mikko? Mikko! No eikö nyt lähdetä himaan tästä saman tien? Niin justiin, se on jämäkkä idea. Himan vaan! Pötköttää. Oles nyt siinä. No niin. Oi saatana. Pidettiin pomon kanssa tuossa vähän palaveria ja funtsattiin, että tässä kävi oikeastaan onnettomuudessa. Me saadaan tällä tavalla teidän tiimihenki oikein varsinaiseen Me testiin. saadaan meidän tiimihenki todelliseen testiin, kun tempastaan mittariautolla kaupunkiin ja mennään konserniin saunomaan. Naiset saunoo erikseen, miehet saunoo erikseen, sitten tempastaan pikaoluset ja helvetin kyytiä vielä nopeammin himaa pötköttää. Älä nyt taas ota tollaista asennetta, kun meillä on tässä kerrankin koulutettu ihminen purkamassa meidän konflikteja. No niin, on taas niin koulutettu. Releet on viimeisen päälle, mutta sisällä ei ole kuin pelkkä tuhnu. Meidän koulutuskeskus on täällä ja me ollaan nyt tässä. Hirveä matka. Mä en lähde talsiin näillä lippaskengillä tollasta matkaa. Se on yksi asia, mikä on täysin varma tässä vaiheessa, saatana. Kuka sanoi, että tarvii talsia? Ja pojat, jos kanootti keikkaa, ette nouse seisomaan, rauhallisesti melalla tasotatte. Melalla tasoitetaan. Kaverilla on melat mielessä jatkuvasti. Melaa ojossa, etten paremmin sano. Vaihdetaan Mikko paikkoja tässä vaiheessa. Älä on nouse paremmat seisomaan. asetelmat. Älä nouse. No mun on pakko päästä ahteriin tässä ja nopeasti. Täällä on hirveät lirinat ja lorinat täällä kokas. Mulla tulee kuseet housuun tässä vaiheessa. Sitäkö sä pojua haluat tässä vaiheessa elämässä? Taitaa olla tää meidän porukka vähän niinku pahimmasta päästä. Se alussa aina tuntuu siltä, mutta porukka hitsautuu kasaan, niin kyllä se siitä. No suoraan, eikö nyt olla aika toivoton ryhmä? Se on Pusco River, kato. Kun ihminen kyseessä, niin silloin ei ole hyvää, ei heitapä huonoa. tänne talkkipurkit nopeasti. Tää? Talkkipurki tänne nopeasti. Mulla hitsaa vako kiittässä alkumetrellä, jos mä joudun vaappumaan tässä puulankulla kuin ankka lammessa, saatana. Ei mulla ole talkkia. No niin justi, ei oo talkkia. Mikä ihme kalkkilaivakapteeni sä kuvittelet olevasi? Miten sä Kirsti kestät tuota saatana Sjömanni? Oikein Styrmanni perkeleen, pitkä puikupilatteri. nyt hei siellä. Don't push the river. Sulle kai taas mikään riitä. Varo vittu tuossa, sähän käy kimppuun. Saatana, osu ainakin siihen. No niin, pirajakalat, nyt mentiin perkele. Katsotaan tuossa suoralla, kuka on gondolierien kuningas. Mä oon käynyt Venetsiassakin 2 kertaa, saatana. Okei, ennen kuin ruvetaan pystyttämään telttoja, niin keskitytään hetkeksi aikaa tähän meidän varsinaiseen tiimityöskentelyyn. No mutta Mikko, kuinka sä oot kokenut nyt tämän päivän? No, mä tiedän, mua nyt se kiinnostaa tässä, kato, kun mä oon tehty 4 jälkeen näin paljon. Tuleeko nää sitten ylitöön niin kuin vapaana? Ei tästä lasketa ylityötunteja. Ei mitään. Ei. Siis Mikko on meillä työllistettynä, niin hänen täytyy laskea. Ei nyt perkele. Ei se voi mennä niin. Mä soitan tonne Kelan päivystykseen. Ei, sä et voi soittaa yhtään mihinkään. Meillä ei ole täällä mitään kenttää.
Voi nyt saatanan perkele. Miksi mä mennyt sinne hitsarikurssille? Vituttaa nyt jotain. Mikko, hei! Mut Kirsti, mitäs luulet, onko tää tämänpäiväinen tuonut mitään uutta synergiaa teidän työyhteisöön? Se ei ole tullut mitään muuta Samsungia, kun se tiedon siitä, että meidän konsernin asiat on huomattavasti paremmin kuin teidän konsernin asiat yhteensä. Eli mihin herra suvaitsi sen riuun pystyttää? Vai jaetaanko meillä mahdollisesti illansuusta aarrekartat tässä vaiheessa? Vai tähänkö mä pyöräytän serpentiinit teidän nuotion ympärille valmiiksi? Mitä? Niin justiisa. Se riuku on tuolla kanoottien luona. No niin. Lähdemme sinne asti lähes. Siinä on hirveä matka. Säkkipime yllättää hyvin nopeasti. Mun on taas pakko säästää koko paketti aamuksi. Teidän takianne, Jos sä jäis saatana. meidän kanssa keskustelemaan ihan rauhassa. Älä unta nättipukulle siitä asiasta. Luuleeko, että mä alan sitten tuolla pystyttelee telttoja, saatana pimeessä, käsikopelolla? En mä mikään lepakko ole, saatana mastodontti. Sinäkin siinä oikein juhannussalko. Okei, se lähtee siitä, että vetästään tää auki. Kaiva sä ne kepit esiin. Nää. Kirsti, kuule. Meillä jäi päivällä vähän kesken sellainen tiimikeskustelu. Miten sä oot kokenut tän päivän? No suoraan sanoen mulla on kyllä ollut vähän outo olo, mutta mä oon just 2 viikkoa sitten eronnut, että se voi olla kyllä vähän sitäkin. Outo olo. Mm. Joo, 2 viikkoa ei ole paljon. Niin on kauheasti kaikki tunteet, ja vihaa ja surua ja intohimoa ja tolleen. Oot sä ite naimisissa? Olen joo. Mulla on semmonen pitkä suhde. Mä oon ollut teini-iästä vaimon kanssa kimpassa. Saanko mä kysyä yhden henkilökohtaisen kysymyksen? Totta kai. No kun sä pidät näitä kursseja ja tapaat varmaan paljon naisia, niin onko sulla koskaan tullut niinku semmoista kiusausta, että tekisi mieli vähän seikkailla? Ei. Ei koskaan. Me ollaan itse asiassa oltu niin pitkään yhdessä, että mä en osaa edes kuvitella, että mitä se toisen kanssa voisi olla. Jumala se kova! Ai jumala se! Ai jumala se kova! Vähän hiljaa, vähän hiljaa. Okei, ja tosta pääsee melomaan. Kanootit jätetään tähän. No niin, jätkät vauhtia! Saadaan vähän hikepintaa, päästään tunnelmaan. Kaverilla on taas pähkinä punottanut koko yön, kun se on miettinyt, että miten kanotilla edetään. Ja sieltähän se putkahti se fiksin, että lyödään päähän se ämpäriksi. Pökkitään pitkin kivirakaa lippaskengillä tässä. Eikö hei, otetaan yksi extempore rasti tässä äkkiä. Kanootit jää tähän ja tosta mennään tonne. Tempore on muori, saatana Pasila Pavarotti. Mies huutaako torviyössä, eikö se ole mikään riitä, saatana siemenlinko. Oot sä pannut tuota Kirstiä vai mikä sua vaivaa? En kai. Vittu matan laparit, tulkoon 5 viikon karenssi, saatana! Älä selitä, kun keskityt siihen hommaan. Katot vaan, että köysi kulkee sivulla, se menee ihan hyvin noin. Jumalauta, tää köysi kulkee kohta mun kaulassa, saatana! Ja sitten Kirsti, paljaat päälle sais olla jo. Sama homma sulla. Et rauhallisesti lähelle reunaa ja sen jälkeen alat antaa vähitellen löysiä. Onko tässä nyt kiire johonkin vai Ei, otat oman aikas vaan. painaako sua joku? Keskityttäisikö nyt tähän? Eikö tää oo tää pointti? Tiimityöskentely. On jo varmaan ilman muuta, sori. Kirsti, sulla taitaa olla slogit ihan rullalla tuolla Vakosessa. Tää? Mitä? Sulla on pikkupöksyt Vakosessa rullalla, toi kääretorttu paistaa tänne asti. Jos et nyt puuttuis tähän. No mitä? Pitäähän nyt antaa tiimissä palautetta, kun kaverilla on slogit niin levällä, että ruusunuppu paistaa tänne asti. Ja toinen siinä bokserit pullolla zoomailee Kirstin ruusunuppu, että anna mä pikkusen napautan sitä. Näkehän se tänne asti. Vedä isänä viiri tohon juonnussalkoon, saatana.
Mikäs naru se tämmönen tässä on? Hei, älä pitele sitä. Se on varmistus. Takaisin heti. No mä vedän tähän umpperit takaisin. Jumalauta, mä en kyllä tonne mene. Minkälaista markkinasiimaa sä oot taas? Eihän tässä pysy edes paalusolmut eli poltsteekit. Kirsti. Nyt jää taas rajojen ylitys kokematta. Saa sitten jäädä. Mitä te tiuskitte toisille? Kaverit, onko vanha avioparilta seksi ei suju, mutta katsokaapa nostoväki nyt mallia, miten sissi syöksyy, saatan. Hei! Eihän sulla ole edes koukku kiinni. Mitä? No niin. Sitä paitsi sulla on noin valjaat väärinpäin. Mitä sulle ei taas mikään kelpaa tässä vaiheessa? Ihme epeli. Saat sä noinkin mennä, mutta sä menet sit pää alaspäin. No se sopii mulle, kuule, baby. Hanat kiinni, Hanhi. No niin. Sun pitää mennä lähemmäs reunaa. Mitä sä siinä tiuskit mulle? Mulla on parhaat asetelmat tässä, se on varma. Hei! Tulkaa tsiikaa! Kanotit on karannut! Mitä helvettiä? Kuka helvetti on räpeltänyt nää köydet tämmöisessä söherreksi? Kysy sitä hiljaa itseltäsi. Niin, just. Moi. Mikä toi lintu, joka laulaa? Se on taivaan vuohi. Onpa jännä ääni. Pitäisikö tää homma lopettaa tähän? Miten niin? Tässä on tullut niin monta takaiskua heti alkumetreillä. Mutta eikö takaiskut ole sitä varten, että ne voitetaan? Tässä on jotenkin niin huonot enteet, että en tiedä. Eikö me nyt Jyrki voitais kuitenkin jatkaa? Katko, mä oon puoli vuotta puhunut pommaa ympäri, että me saatais ylipäänsä järjestettyä tämmönen kurssi. Meillä on tiiäksä niin hirveän huono henki töissä, että pienemmästäkin asiasta tulee heti ihan hirveät riidat. Vapaa lista seinällä, niin yhtään nimeä ei tuu. Kirsi ei lähde, Annika ei lähde, koko konsernin johto ei lähde. Ansku on lähdössä just, mutta sit sekin vaihtaa ruuniin. Mä joudun kärttää ihmisiä mukaan. Ja sit An kattoo pussia ilmestyykö nämä 2 sankaria. Ja mä kattelen, kun toinen vetää ponkokarkeen niin, että napapaukku ja toinen tuijottaa lopotomin ikkunasta. Mä ajattelin, voi herra jumala, tästä ei siis tullut yhtään mitään koko jutus. Mutta sitten mä tajuun, että just näiden kahden kanssa, kun mä en niiden kanssa kestä ole, niin just niiden kanssa mun pitää ruveta olemaan, että niiden kanssa niin oppisi olemaan. Puhuks mä nyt hirveän sekavasti? Tää on niin mahdoton pullataikina koko juttu. Se eilinenkö sua nyt painaa vai mikä? Niin. Koska mä en tosiaan oo mitään pettäjätyyppiä. Et tietenkään. Joskus vaan käy niin, että jotain tämmöistä tapahtuu, mutta ei luovuteta, Jyrki. Tästä tulee vielä hyvä kurssi. Niin, no jos sen ottaa sit ihan vaan pelkästään sellaisen teidän työpaikka synergiana, niin jos se menisi. Se on varmaan hyvä se. Mut se eilinen, se ei saa toistua. Se ei toistu. Oi jumalauta! Oi jumalauta! Älä sitä! Oi sitä! Kirsti, mihin sut menossa oikein nyt? Mä pissalle. Sehän on jämäkkä idea. Mä lähden kans sun kanssa pissalle tässä vaiheessa. Et varmana tuu. No mitä? Mä vedän kans istumapissana aamupissat näin nopeasti. Mulla on paperitkin meille povarissa täällä sopivasti. Kuule, mä en tarvitse sun papereitas. Mitä? Eikö sä mennä pyyhkästä ollenkaan? Sullahan tulee hirveet hiertymät tonne sun vakoseen tässä vaiheessa. Sähän nyt voit koostaa ihan mihin tahansa. No niin, justiinsa. Mä en lähde kyllä tonne yksin samoille tonne mettämään. Mä kävin tuolla lintutorilla äsken, niin siellä on hullu hirvimies seisoi päättömänä passissa. Tää? Tää?
hullu hirvimies sillä seisoi päättämänä passissa, kehu itseään hyväksi ja kovaksi ja ähisi ja puhisi. Meidän tulla lahkeeseen kuivat, enkä mä semmosia kuivia tarkoita tässä vaiheessa. Se oli hirveetä. Kuule, mä lähden nyt yksin sinne riuulle, usko jo. Älä käy päälle, sekin rotta, ihme epeli. Mikä sä kuvittelet oikein olevasi? Mikä sä oikein luuleeko sä olevasi joku Diana vai? Luuleeko, että mä oon joku paparazzi tässä, että mä haluan tarkkailla sun labyrinttiä, napsia muutaman kuvan siitä ja vetää postmodernia siihen. Älä kuule unta tipu siitä asiasta. Mä kuule tempasin semmoset riuutet, että se on ennen nähnyt näillä lakeuksilla. Mä tempasin kuule sillä lailla, että siinä on 2 ristissä ja 1 suorassa, saatana. Se tuut sitten, katsotaan, onpa sulla ihana riuku, että anna mä käyn sun riuullas. Anna mä käyn sun riuullas. Anna mä käyn sun riuullas. Mä sanon, että älä unta tyttö, tipu siitä asiasta, saatana. Mitä onks tää näitä sun touhujas taas? No mitä sä sönkkäät siinä? Mä huusin timberit kyllä hyvissä ajoin. Kaveri jäi itse töpeksi tonne alle. Se on yksi asia, mikä on täysin varma. Mitä helvettiä sä teet? Tuut nyt auttaa, saatana. En mä kuule ehdi tässä mihinkään vielä sun mieleksis pörähtää. Eikö sä ymmärrä, että mulla on tässä riuku täysin alkutekijöissä? Vai luuleeko, että mä tällaiselle tikkuselle riulle istaa? Älä kuule unta nää. Mullahan tulee tikkuja perseeseen siellä niin, että se on ennen nähnytkään. Painajaiset pyyhkii välittömästi sisään. Ethän sä tässä nyt mihinkään riuulle käy. Niin justiis! Auta nyt jo saatana. Kaikki jätkät samanlaisia panette kyllä, mutta mistä saa apua, kun tarvis? Sori. Ai saa! Ei helvetti. Meidän täytyy päästä pois täältä. Kyllä me vedetään tää kurssi loppuun, niin kun sovittiin maksu, mitä maksaa. Kirsti on oikeassa tässä asiassa. Hyvä Kirsti, pidä toi. Kyllä. Meidän kannattaa ylittää joki tässä kohtaa. Sinne nimittäin oikaisee aika tavalla. Sulta ei ole kyllä, Jyrki, yhtään nörssin vika. Mulla oli Amerikassa nimittäin sellaiset nörssit, että se tempas mulle persbänditisi tänne takapuolelle. Se oli kun sulala oli sivellyt täältä näin. Kutkutteli niin tästä vakosesta. Tule mitä pois se? Kato, laittaa sullekin Kirsti tänne semmoset persbänditsi. No niin, justiinsa. Anteeksi, että olen olemassa. Vittu, miksi me vedetään näitä? Eikö se paljon järkevämpi kantaa? Se on pidemmässä juoksussa helpompi noin uskot pois. Intiaanien vanha keino. Vittu sun vinkuintias, mä lähden himaan, saatana. Älä mua kato kuule ollenkaan. Se on kuule sinun huki vetää tässä vaiheessa. Se ei ole ollenkaan minun huki vetää tässä vaiheessa. Vai mitä, Kirsti? Kampaan naamassa illansussa banaanit. Mikko! Liian märkää. Keekaa mahdollisimman kuivaa turvetta. Kuivaa turvetta ja kuivaa turvetta. Kaverilla on kuitenkin märät mättäät mielessä, kostiat kukkulat, etten paremmin sano, saatan. Tää on täynnä, niin sit riittää. Niin just. Katos tätä, jos on 16 tuntia per päivä, niin ylitöitä. Eikö tää työaikalain vastasta? Mä nyt helvettiin se almanakkas kanssa siinä. No. Oot vaan mahdollisimman liikkumatta, niin et kasku. Kyllä en mä edes paljon pysty mitään liikkuu. Hei, mitä sä teet? Mä vedän kanssalla lautalla, eli luuletko, että mä tempasen jotkut siediset? Älä paina, toihan painu veden alle. Niin justi, sä vetää sitten... Hei, tuu nyt pois sen päältä, idiootti! Mitä luokkaa mustasuppinen? Luuliks, että mä tossa yritän synnytyskanaville? Tää on pelkkää tiimityöskentelyä, se on yksi asia, mikä on täysin varma tässä vaiheessa. Niin, vaan mitä se on erämaa ajaa tunnin matkan päässä, koitaks kestää? Minä en ainakaan ota yhtään askelta tässä koskessa. Se on yksi asia, mikä on täysin varma. No niin justiinsa, saatana porkkana purja perkeleen puuankkuri, eikä sulle mikään riitä. Me pöydään tukkas, jos ei puuta keksi. Kyllä se on semmonen masterokki, ettei paremmasta väliä. Hän olen täällä kun Pohjanmeren pohju pulvastelee pintaa jatkuvasti. Kaveri pumppaa mua kuin ongenkoa, enkä mä semmoista pumppaamista tarkoittanut. Ja se on ihme epeli, klittangeri, renny, Arliini.
Jumalauta, meni loppumatka hyvin. Mä vedän baaria huomisenkin päivän. Mulla on hevosen voimat tässä, se on varma. Mihin sä Kirstin oot jättänyt? Mistä minä tiedän? Eikä mä nyt taakseni kattele, kun mä baareja vedän. Kato, karavanit kulkee ja koirat haukkuu. Mikko, eikö säkään huomannut mitään? Joo, se jäi sinne suolle koisaille. Mä katsoin, että ihme mimmi saatana. Kato tohon. Eiku tohon. Et sanonut mitään. Ei kukaan kysynyt. No pakko mennä takaisin sinne suolle. Mulle ei kuule ainakaan motivatsuunnit riitä tässä vaiheessa pakittaa. Se on yksi asia, mikä on varma. Mä vedän potlojoot tässä, vai mitä, Mikko? Kyllä asia on näin, että jääköön Kirsti sinne. Kyllä sen sudet sieltä syö. Ei perkele, ettei kanssa. No niin, justiinsa. Missä on syttöpaperit? Käykö tää? No tämähän on parempi kuin 100 jänistä. Nimittäin märät puut ei syty koskaan ilman syttöpaperia. Aina täytyy olla syttöpaperi. Se on yksi asia, mikä on varma tässä vaiheessa. Saatana. Vittu, tää on kannu täynnä pontikko. No niin, justiinsa. Kuule Mikko, sulla on erittäin jämäkkä asenne tässä elämässä. Ja mä epäilen, että sä pääset hyvin nopeasti ja pitkälle meidän konsernissa. Vittu, kun tämä työllistämisjakso on ohi, niin mä kusekkaan teidän konserniin päin. Se on 4 viikkoa, niin se on sillä selvä. Mitä sä meinaat oikein? Mikä sua riivaa, mies? Eikö sä ymmärrä, että sun pitää suunnata nyt okularit sitä kaikkein himotuinta pallia kohti, nimittäin kopiovastaavan pallia kohden? No vittu, kun mä en kiinnosta kopiokoneet Mitä sä meinaat oikein? Mikä sua riivaa? Eikö sua käppi pudota yhtään tässä vaiheessa? Sulle tarjotaan tällaista työpaikkaa. Nimittäin kun meitsi vetäytyy, niin teitsin pitää seistä tanassa kuin peitsi. Kyllä näin on vissi. Nimittäin meitsi mahat alkoi olla siinä kunnossa, että tuskin tästä enää toista korpivailusta tehdään. Kyllä näin on. Annapa ryyttepeli. Maistetaanpa, mitä sä oot sanonut aikaiseksi. Thanks. Se on sinun pullo. Se ei ole minun pullo ollenkaan. Se on täysin sinun pullo, se pullo. Ei jumalauta, 17 tuntia. Ei tätä usko Kelassa kukaan. Ihan kuuma. Varmaan tulee sitä. No niin, justiis. Teepa Seppo tuosta ottaa palli sinne kaverin jalalle nopeasti. Sehän on hyvä idea. Se on erittäin hyvä idea. Se on napakka idea. Tästä näin. Ole hyvä. Missä täällä on kirves? Mikä? Kirves? Retkikirves puuttuu taas täysin. No se on tuolla mun rinkassa. Mitä se sillä meinaa? No kiitos siitäkin vähästä, poju. En mitään sen akutimpaa. Tempasen vaan amputoi tuo kaverin jalan tosta nopeasti veks. Varmaan amputoi. No pitäähän se amputoida, perkele. Kaverilla kasvaa kuolio tuonne mätäneen koko tipukohta. Älä hei! Helvetin norkaa. Mitä sä törttölit siinä? Siitähän tuli huti. Uskomattomassa terässä tää sun retkikirveis kyllä tässä vaiheessa. Älä käy päälle, ihme rotto! Mitä sä yrität? Ihme nostokurki, saatana! Ei saatana, nyt meidän täytyy lähteä täältä kyllä helvettiin ja vähän äkkiä ennen kuin joku pääsee hengistään. Missä se kartta on? No se on tuolla pöntössä. Mitä? Se on tuolla pöntössä? Se on syttöpaperina tuolla pöntössä tässä vaiheessa. Ei saatana. Mitäs me nyt tehdään? Mistä minä tiedän? Sinähän se tässä Mooses olet. Kaveri luulee, että vedet väistyykö pikkusen taikasauvalla kopauttaa. Epäilen kyllä vahvasti sitäkin asiaa. Pidä nyt saatana sekuntit se turpas kiinni. Etkö sä tajua, että sä oot pilannut kaiken? Minä pilannut vai? Sinä. Auto on paskana. Me ollaan täällä helvetin skutsissa ilman karttaa. Ja tossa on yksi henki hieverissä. Onko se minun syytä sitten vai? Sinun. No niin, no. Ja kun tässä nyt kerran näitä totuuksia ladellaan, niin tulkoon sanotuksi se, että ei tässä teidän työyhteisössä mitään muuta vikaa eikä ongelmaa ole kuin sinä. Sinä teet kaikkien elämästä yhtä helvettiä, erityisesti ton Kirstin. No niin, no. Anteeksi, että olen olemassa. Miss me ollaan? Ei Kirsti. Älä yritä nousta, Kirsti. Kirsti. Kyllä asia on niin, että jos konserni on vaarassa, niin tässä on mies, johon voi luottaa.
Jos taseet laskee, niin minä olen ensimmäisenä valmis laskemaan palkkaa, niin se on varma. Moni täällä suuta pieksää, mutta todellista sankaruutta on seko. Taistelussa usko on kadoksissa ja toivoa ei näy missään, saatana. Eli suomeksi. Tässä on semmonen mies, ettei mies parane. Ja joka muuta väittää, niin se kunniatta kuolee. Hyvästi. Iäksi. Ei tästä mitään tuohon. Silmissä vaan menee. No niin justis. Jyrki! Kirsti! Jyrki! Kirsti! No, En mä sitä mistään löytänyt. Mä huuilin tuolla vaikka koko perkeleen kauan. mitäs tehdään? Ei me tässä nyt mitään voida tehdä. Odotellaan aamua ja lähdetään etsimään jotain asutusta. Perkelee. Olikohan mä sille liian tylysuutena? Et ollut. Tähän olisi pitänyt tajuta jo aikoja sitten. Mikä? No se, ettei sen miehen kanssa pysty mitään tiimityötä rakentaa. Ainoa hyvä asia, mitä se herra voi tälle tiimille tehdä, on just tämä, kadota lopullisesti. Älä nyt noin sanoa. Mä oon monta vuotta tehnyt näitä hommia ja tiedän, että jokaisella ihmisellä on chanssit. Älä puhu paskaa. Sanois muuta. Kirsti, saako tästä ton yötyö? Ei saa. No hyvää yötä sitten, saatana. Mitä sä naurat? Ajattelin vaan, että jos tästä jotain hyviä puolia haluaa hakea, niin kun säkin oot tollaisessa kondiksessa, niin eipä mene ainakaan panemiseksi tänä yönä. Ai jumala, se kova. Ai jumala, se kova. Vähän hiljaa. No niin, kaveri, nyt on ihmiset todella hädässä tässä, eli kerropa nopeasti, missä tää loppuu, se. Vai tähänkö mä pyöräytän sulle tortut keskelle pihaa? Vedäksä siihen heti luomut kasvamaan? Tomaatit hukkimaan, etten paremmin sano, epäilin kyllä vahvasti sitäkin asiaa. nylkeä tää kalkkuna. No niin, justiinsa. Kaveri vaan kalkkunoita nyljeskelee kondorikotkia ja lauleskelee, että läskiä lotinaa. Kondorikotkan pyllyä ihanaa. Kyllä mä saatana veskitkin itsekin löydän perkeleen kääpiö. Jumalauta. Jumalauta. Xeroxin 1065. Ei saatana. Mä en tiedä, onko tässä enää mitään järkeä. Tässä on vittu mitään järkeä. Hei, tuolla nousee mies.
Ei saatana, nyt se hourailee jo. Kato nyt, Jyrki, tuon nousee valtava mies. Kato. Kirsti, ei ole mitään sellaista. Sä oot meidän kanssa tässä, ihan metsässä. No kato nyt. Valtava mies nousee tossa. Ei jumalauta. Perkele. Jumalauta, se on komeeko mastodontti. No niin, ja kaverilla uusi pötkäle kierroksessa siinä. Jälleen kerran. Eikö sä muuta käyttöä elämälle se on keksinyt, kun pitkelihan kourassa kuleksijat täällä hoomoillasena pitkin kenturoita? Tiedätkö sä, Siipiveikko, edes sellaista perusasiaa, että allikaattorit ei pysty tekemään leualla sivuttaisliikettä ollenkaan? Se kuule lotkuttaa tällä lailla, se tempasee tuo sun pötkyläs kuule ennen kuin sä ehdit aata sanoa, että se on yksi asia, mikä on varma, että sillä on sellaiset suolinesteet, että sulla on luut ja kaikki siinä vaiheessa. Pitikö tämäkin asia tulla sulle Floridasta asti selvittää, äläkä käy päälle sekin rottu? Onko sulla mahapaska? Mitä? No, on. Pannaan se kuntoon. Tai Jyrki taas, se on oikein Itämaan tieteen ja oikein Ahtisaari saatana. Releet on viimeisen päälle, mutta sisällä ei ole pelkkä tuhnu. Päivää. No päivää itselleni. Missäs teitä on pidetty? Meikäläinen vetää tässä täyden satsin kuppausta ennen kuin lähdöhetki koittaa. Lääkärikaverit ampasee kohta paikalle, saadaan se yksi epeli hoitoon sieltä. Tässä on muuten Eutsen. Se kuppaa ja kuivattaa pitkää lihaa. Kukas tästä on se Ahtisaari? No niin, kouluttaja, mikäs meillä on seuraava rasti? Aion ainakin pitää pari päivää lomaa, se on yksi mikä on varma. Mitä sä teet ensi viikonloppuna? Meidän vaimo ja lasten kanssa sienestämään. Tavataanko me? Jyrki, tavataanko me joskus? Mä uskalla sanoa mitään, kun se menee kuitenkin panemiseksi. Niin. Ai jumalautas kova. Ai jumalautas hyvä. Ai jumalautas kova. Ai jumalautas. Ai jumalautas. No niin, tanssit ja bleachit. Vedä siitä perhealbumiin tai pyyhi perseessä, jos et muuta keksi. Takko adieu. Pidä itses palassissa. Miss Mikko! Ja lähti himaa!